tois. No niin, nyt ei enää söhlötä. Mä oon Pietari. Moikka ja tervetuloa taas Alfa 69 kanavalle. Pitkästä aikaa. Tosi pitkästä aikaa. Me ollaan ollut tauolla noin puoli vuotta. On ollut muita juttuja ja ei ole motivaatio oikein riittänyt. Mutta nyt alkaa motivaatio taas palaamaan ja me päätettiin, että me aloitetaan taas tää kuvavideo ja näiden YouTube-videoiden tekeminen. Tästä päivästä lähtien me tehdään videoita noin joka toinen viikonloppu, siten miten aika riittää. Välillä voi olla kiireempää ja välillä voi mennä nopeampaa tulla ne videot. Mutta yritetään tehdä suht tiuhaa tahtia. Suht tiuhaa. Meillä on nyt hetkeen tullut videoita, on ollut vähän juttuja, joita on pitänyt hoidella. Ja nyt sitten tämän tauon jälkeen jo ajateltiin, että tässä 3 että on ihan hyvä aika taas aloitella. Ja joo, Niin, ei mulla muuta. Motivaatio tuli takaisin. Että Joo. siitä perusteella ja nyt te voitte sitten alkaa kommentoimaan tuonne kommentteihin, että minkälaista videota haluatte. Voidaan tehdä ruoka-aiheisia, voidaan tehdä sama tyyliä kuin ennen, voidaan kehittää uudenlaista, vähän vaihdella tai pitää vaan samaa. Mutta joo, nyt tän raskaan tauon jälkeen mä oon varannut meille 3 tällaista juomaa. Voiton juomat. Tossa. Petos. Sama. Ja siinä. Kiitoksia. Mä en käynyt maistelemaan Mitäs makua tää on? tätä. On kyllä hyvä. Maistuu ihan mustikalta. Jotain mustikkajuomaa. Se on mustikkamehua. Tiivistettä. Okei. Me tässä nautitaan juomat loppuun ja kiitos kun katsoitte. Toivottavasti tykkäsitte. Me nähdään ensi videon parissa. Jep. Moro. Se ois Moikka! moi.